Ensiksi olemme ensi vuodelle miettineet sellaista sopivaa, oikeaa teemavuotta. Tunnustamme. Ja me olemme tulleet siihen tulokseen, että edelleenkin 100-vuotiaana Martta-järjestö, molemmat valtakunnalliset järjestöt ovat ajassa olevia. Eli Martta, nainen ajassa, Martta, kvinna i tiden. 4. tänään julkistettava asia on meidän juhlavuotemme juhlatunnus. Sydämellisyys, hellä lämpö, kotoinen pullan tuoksu. Tunnus ilmentää myöskin sutjakkuutta, reippautta ja se kuvaa yhtä aikaa koko 100 vuotta. Finlands största och på många sätt mest mångfacetterade kvinnorörelse står inför sitt första sekeljubileum. Våra förbund har i samband med jubileumsförberedelserna lyft fram en konkret målsättning att igen ha 100 000 medlemmar och det här år 2000. Jag tror inte att det här är någon omöjlighet. Jag tror att den kvinnoenergi som vi representerar har alla möjligheter att vara det man kallar en förnybar energikälla. Me ollaan Niinan kanssa ja Juhanin kanssa Martta ja kaikki ja meille soittiin ja kysyttiin, että haluaisitteko olla mukana kuvassa ja totta kaihan me kaikki suosittiin. Kiitos. Joo, aivan. Som hänger bröstas Meillä arvoisa juhlayleisö on muutamia seremonioita tässä juhlassa ja olemme päättäneet, että kutsumme kunniapuheenjohtajaksi neuvosfilosofian maisterin kansanedustaja, entinen monivuotinen Saara Mikkola. Enpä olisi koskaan oikein tullut ajatelleeksikaan sitä. En kuvitellutkaan, että astelisin tässäkin asiassa suuresti kunnioittamani
Hieno Simosen jalanjäljissä. Nainen haluaa tulla väkeväksi, vakuutti Lucina Haagman jo vuonna 1888. Aivan kuten Marttaliiton puheenjohtaja Tytti Iso-Houkana Asumaa totesi, Lucina Haagman halusi naisista vahvoja ja vastuunsa tuntevia ihmisiä, sellaisia, jotka tarvittaessa elättivät itsensä omalla työllään. Lucina Haagman levde som hon lärde. Hon var en god talare och en karismatisk personlighet och blev snart en ledargestalt inom kvinnosaksrörelsen i Finland. Arvoisat Martat, kunnioittavat onnentoivotukset. Meillä on ilo toivottaa onnea ja paljon onnea. Me katsomme Marttaliiton äiti. Onneksi olkoon. Sydämiset onnittelut. Päivää. Marttojen kunnia maininnan saanut Bolero. Ihana. Onnea. Kyllä tulee kuunnella. Onnea ja rakkautta tulevaisuudessa. Lämpimät onnittelut upeille Martoille. Onneksi olkoon. Paljon onnea. Onneksi olkoon. Hyvää hyvää. Hello, tervetuloa. Päivää. Welcome. We didn't see you. Very nice to meet you. I wish to thanks for the generous support in Bosnia and Herzegovina. Congratulations. Tärkein valmiusvarasto on korvien väristelystä. Tää on juuri sitä. Parhaat onnentoivotukset Riu sanan pääministerin terveyksen. Dear Marttaliitto, you have lived 10 times longer as hello. Kotitaloustoimittajat 10 ry haluaa onnitella teitä oikein sydämellisesti. Again. Thank you very much for the invitation. I'm here on behalf of Burkina Faso women and in Finnish kiitos. Olette loistava esimerkki siitä, mitä suomalainen nainen pystyy. Menestystä seuraavaksi sanaksi.
100-vuotiaan syntymäpäivän sankari ja international guests. Marttajärjestöt perustettiin 100 vuotta sitten puolustamaan suomalaisuutta ja kotien hyvinvointia. Auttamaan perheitä selviämään vaikeissakin taloudellisissa oloissa. Nämä tehtävät ovat myös tänään hyvin ajankohtaisia. Mielikuva Martasta on myönteinen, osaava, neuvokas, turvallinen, välittävä, viisas, lämmin, nauravainen, toimelias, ennakkoluuloton. Valtiollisten kunniamerkkien saajien puolesta esitän vanhat kiitokset tack, sama på svenska, saamastamme huomionosoituksesta. Samalla voi todeta, että palkittuina edustamme sitä suurta joukkoa, joka ansaitsisi tällaisen huomionosoituksen. Haluan esittää kunnioittavat onnitteluni Marttaliitolle ja Finlandssvenska Marttaförbundille, kaikille Martoille, Marttojen ystäville sekä toivottaa innostusta, iloa ja menestystä toiminnallenne myös jatkossa. Parhaimmat onnitteluni. Rouva Eva Ahtisaari, Your Excellencies, Ladies and Gentlemen, nurriska vänner, hyvät Martat ja Marttojen ystävät. Marttajärjestön historia on erottamaton osa itsenäisen Suomen ja suomalaisen naisen historiaa. 100 vuoden ikään päässyttä Marttajärjestöä on rakennettu ainakin 4 sukupolven voimin. Marttojen kädet ovat aina olleet työtä täynnä. Tänään noita käsiä tutkimalla voimme nähdä monia asioita. Ensinnäkin raskaan työn jäljet. Sota ja jälleenrakentaminen tekivät syviä uurtoja. Niitä kaikkia ei edes aika ole hionut pois. Mutta uurteisistakin käsistä lähtee lämpöä ja hellyyttä, pehmeyttä ja turvaa. Oma kipu on unohtunut, kun on jaettu muiden ahdinkoa. Marttojen kädet ovat myös olleet kyllin notkeat
vaativienkin taitojen näyttöön. Viime vuosikymmenten aikana Martat ovat avartaneet toimintansa myös suomalaisten kotien ulkopuolelle. Hyvinvoinnin kasvattamisessa ovat kädet yltäneet työhön rajojemme taakse naapurimaihin ja lähialueille, mutta myös Afrikkaan asti. Viimeksi olemme löytäneet sisaria sodan runtelemasta Bosniasta. Terveys ja hyvinvointi, ne ovat päämääriämme niin Suomessa kuin muuallakin maailmalla. Niitä tarvitaan nyt ja tulevaisuudessa, meillä ja muualla. Your Excellency, ladies and gentlemen, Hyvät Martat, Bästa Martor. Congratulations to you all on your centennial celebrations, a truly unique occasion and a milestone in the history of your organisations. It is clear that the founders of MARTA were visionary, broad-minded women who recognised and understood the importance of educational work within the home and family. It is recorded in the 1953 edition of the ACWW history that by the year 1901, you already had 20 advisors working on cookery, handicrafts, gardening, and poultry keeping, thus encouraging women into income-generating activities and giving them greater self-respect. Minä vielä valvotko kultaan minä tulen luoksesi venhollain, tulen luoksesi venhollain. Ei taloista välkynnyt tulta. Canalezza selloista vivain, se vain. Annina, mä hiljalleen soudan Annina, niin kevyt on aironi tää, niin kevyt on aironi tää. Vaikka ei viisi valvois sun noudan, hän venhet ei kuule ei näe. Ei näe.
Det känns som om vi stiger in i ett led, ödmjuka och samtidigt stolta. Ett led av kvinnor som har arbetat för idéer och ideal som de har upplevt vara viktiga i och för samhället. Och jag önskar att de kvinnor som startade den här organisationen någonstans på något plan nås av förvissningen om att deras idé burit och bär frukt. Jag hoppas att de med glädje ser på vad deras ansträngningar har lett till och att deras ledstjärnor kan leda oss rätt när vi tar oss an de följande 100 åren. Utmaningarna är som vi alla vet inte få och inte ringa. Tacksamheten vi känner gentemot dessa kvinnor förpliktar till att idag förmå att se hur verksamheten kan och bör omformas så att den kan vara fortsatt angelägen och väsentlig. En rörelse att räkna med i tider av såväl kris som positivare omvälvningar. Att våga gå utanför hävdvunna områden och snusa i luften efter tidens tecken utan att offra sig på trendens altare. Att ha civilt kurage och mod att deklarera detta. Att våga behålla det goda och strunta i resten. För att våga är vad det handlar om. Alltså inte luta sig tillbaka i stolen utan framåt, nyfiket, på väg mot nästa mål i tiden. Till allra sist vill jag passa på att gratulera alla dem som på något sätt har del i de 100 åren. Lämmin kiitos teille kaikille teidän työstänne järjestömme hyväksi. Tack. On määrätty ulkonaliikkumiskielto. Bobrikovin nimittäminen kenraalikuvernööriksi merkitsee sitä, että valtaistuimen ympärille ovat päässeet lopultakin voitolle ne voimat, jotka tahtovat Suomen oikeuksien lopullista hävittämistä. Tänä iltana Eeva Aastramin luona kerro muille. Bobrikovhan on täys panslavisti. Kaikki virkamiehet, jotka eivät puhu venäjää, erotetaan ja heidät korvataan venäläisille. Meistä tulee siirtomaa. Ystävät, minä, Lucina Hagman, en ole nuoruudessanikaan milloinkaan uskonut, että asevoimalla voitaisiin perustaa mitään pysyvää onnentilaa. Vielä vähemmän saatan uskoa siihen nyt. Syvien rivien läpitunkeva sivistys, sisäisenä voimana ja kuntona ilmenevä sivistys, se tarjoaa parhaat keinot taistelussa. Tiedon ja taidon avaimet on kannettava suoraan Suomen koteihin ja ennen kaikkea kotien varsinaiselle vaalijalle, niin että hänestä kasvaisi Suomen sivistyksen luja suoja, mitä ei kukaan muu voi saada aikaan. Sen voipi äiti. Hän eikä kukaan muu voi koota ympärilleen hajallaan olevan perheen.
Ja hän siihen kykenee. Ehdotan, että perustamme yhdistyksen nimeltä Sivistystä kodeille. Senaatin kanta on liian poliittinen, ei käy. Joku nimihän meillä on oltava. Ehdotuksia. Miten olisi lusinat? Minusta kirsimarjat olisi hyvä. Ollaan Helmejä. Ollaan Marttoja. Martta, moninaiset ovat sinun työsi. Senaatti pohtii. Markat. Miksipä ei? Alli Nissisen ehdotus ei ole hullu. Työ alkaa. Impilahti, Korpiseltä, Soolahti, Suistamo ja Suojärvi. Perojoki, Tienhaara, Inkilä, Ruokolahden, Itäinen, Siitola ja Harju. Jaakkima, Kuolemajärvi, Kivennava, Metsäpirtti, Äyräpää, Vuoksenranta, Lavansaari, Sakkola ja Seiskari, Pornainen, Ruotsin Pyhtää, Vastila, Sammatti ja Vesikansa. Tervetuloa, tervetuloa! Me Karjalassa toivoisimme pusseja ruoan laitosta, juuresten käytöstä, puutarhan hoidosta, kankaiden kutomisesta, voin valmistuksesta, sairaanhoidosta, kodin puhtaana pidosta, makkien ja kompostien laitosta, sienien säilymisestä, lasten perunan viljelystä, teurasjätteiden hyödyntämisestä, kaniinien ja mehiläisten tarhaamisesta. Heinälaatikon käytöstä polttoainepulan aikana. Pellavan viljelystä, yhdistystekniikasta, arkistojen ja kaluston hoidosta, luettelojen laadinnasta ja keräämisestä, mielen rauhasta, origamien taittelusta, väriterapiasta, uivakukista. Tässä välissä tekee Everstinna Alma Forsteen lyömättömän ehdotuksen. Perustamme oman äänitorven, Emäntä-lehden, jonka toimittajakuntaan minäkin myöhemmin liityn. Haluaisin kertoa hieman itsestäni. Kohoan sitkeinä pisaroina esimerkiksi Arabian kummipuusta. Olen siis sukua kasvilima. Kummihan liukenee kylmässä ja lämpimässä vedessä. Kasvilima paisuu vedessä liukenematta. Sitä on esimerkiksi pellavan ja kvittenin siemenissä, kiinnitys kummissa, kirsikka pilkkassa ynnä muussa sellaisessa. Kysytäänpäs itse tapahtumien polttopisteessä olevalta innokkaalta Markan. Saattaapa olla vahingollistakin sellaisten kalojen liha, jotka elävät mätänevistä aineista. Esimerkiksi siitä, mikä purkautuu kaupunkien teurastuslaitosten ynnä muiden sellaisten likaviemäreistä. Hyvin tärkeää on säilyttää vesistömme puhtaina tehtaiden jätteistä. Semmoinen lika karkoittaa kalat. Ja siten riistämme itseltämme hyvän tulon lähteen sekä huokean ja arvokkaan ruoka-aineen. Kaikki kalat pitäisi heti pyydettyä tappaa. Ainakin pitää karttaa tuota raakaa tapaa, että elävältä kalalta ensin pistetään leukapukki puntarin koukulla, sitten pidetään sitä kauan puhdistamatta.
Ja viimein aletaan sitä vielä elävänä puhdistaa. Kala kuolee parhaiten, jos selkäranka leikataan poikki niskasta tai pyrstön juuresta ja annetaan veren juosta pois. Vuoden kuluessa pidettiin 300 esitelmää, jotka ohjasivat emäntiä tuntemaan uutta vaalilakia ja pyrkivät valveuttamaan heitä äänioikeusasioissa ja vaalivalmisteluissa. Vaikka he kuuluivatkin eri puolueisiin, naisten tuli yhteisrintamassa hoitaa yhteisetunsa naisena, että naisten toivomukset otettaisiin huomioon jo näissä ensimmäisissä vaaleissa, joissa nainen tasavertaisena miehen kanssa kävisi vaaliuurnille. Tuloksena eduskuntaan pääsee ensimmäistä kertaa miesten linnalle 19 kansakunnan äitiä. Heidän joukossaan muun muassa minä, Luciina Haagman ja Alli Nissinen. Tämä on sensaatiomaista. Tämä on todella onnenpäivä. Naiset kerralla eduskuntaan. Jo aivan ensimmäisenä elinvuosinaan martat ovat julistaneet sodan syöpäläisiä vastaan, mutta vasta näinä muutenkin sotaisina aikoina taistelu saavutti huippunsa. Tiedämme myös, että syöpäläisliha ei marttatoiminnassa vieläkään ole päässyt sammumaan, vaan sitä jatkuvasti lietsuu. Jokainen yhdistys on tästä eteenpäin velvoitettu esittämään syöpäläissotahaaste jäsenilleen. Konsulentit velvoitetaan valmentamaan neuvojansa syöpäläiskysymyksissä sekä varustamaan heidät tarpeellisilla välineillä ja syöpäläismyrkyllä. Nämä yhteiskunnan vitsaukset on kerta kaikkiaan hävittävä maastamme. Sodan seuraukset olivat erittäin tyydyttävät ja rintaman monilla lohkoilla tuhottiin vihollisjoukot sukupuuttoon. Varsinkin Täi kärsi musertavan tappion, samoin russakat. Lude sen sijaan piti sitkeästi puoliaan. Olen vanhin elossa oleva Martta, samanikäinen kuin Liitto, ja olen ollut mukana vaikka mistä. Koska olen nyt oppinut kaikenlaista, ryhdyn seuraavaksi opiskelemaan seuraavaa teosta. Global Action Plan for the Earth. Aktivt ta del av det här programmet kan en vanlig finländsk trepersoners familj varje år spara exempelvis 6 000 mark, 900 kilogram avfall, 2 kubikmeter soptipsutrymme. Sen kilowattimme el, 80 000 liter vatten, 600 liter bensin. Och undvika 50 kilogram försurande regn, 10 ton koldioxidutsläpp och mycket mer. Martat loivat 100 vuotta sitten aktiivisen esikuvanaisen mallin, joka aatteiden ja politiikan suuntausten tuiverruksista huolimatta on osoittautunut varsin kestäväksi. Opettajien runsaus liikkeen varhaisessa vaiheessa osoittaa, että tällä ammattiryhmällä on ollut keskeinen rooli myös kansallisvaltion rakentamisessa. Opettajan ammatti myös avautui naisille helposti. Kansallinen liike ja naiskysymys yhdistyivät Suomessa tavalla, joka hakee vertaistaan koko Euroopassa. Marttojen toiminta lähti heti verkostoitumaan maaseudulle ja kattoi pian koko maan. Marttojen perustamisen taustalla oli kysymys siitä, mihin suuntaan suomalainen kansalaisyhteiskunta lähti kehittymään aikana,
jolloin kansalaisilta puuttui poliittinen vapaus. Marttojen historia on myös suomalaisen yhteiskunnan kehittymisen ja muuttumisen historiaa. Jokainen aikakausi on jättänyt jälkensä liiton toimintaprofiiliin. Martta-järjestö oli jo perustamisajankohtana vankasti perheen ja kodin asialla. Koti nähtiin yhteiskunnan keskeisimpänä perusyksikkönä. Kodeissa oli Suomen turvallisuus. Toisen maailmansodan jälkeen Martta-liike otti kuluttajavalistuksen ohjelmaansa. Martta-kokouksessa haluttiin tietää lisää kotitalouskoneiden käytöstä, elintarvikkeiden säilyttämisestä, kodin puhdistusmenetelmistä ja ravintoaineista. Kokouksessa keskusteltiin lastenhoidosta, vitamiineista, säästäväisyydestä ja pesukoneen eduista. Jag önskar er alla en riktigt trevlig kväll som jag hoppas att med alla sina ingredienser ska bli vår egen fest. Välkomna! Jokainen kevät nostaa silmiini kyyneleet ilosta, koska tämä maa on niin kaunis. Taivas niin kirkas, että kaikki sulaa valoon. Päivä niin kuuma, kuin se olisi juuri luotu. Taivas niin kirkas, että lintu näkyy lävitse. Vesi niin syvä. Ja muu on satunnaista. Oila vi bort från Finlands strand. Vem ska det an, det dyra land? Så hälsar vi hög, dess blomstrande kärr. Så lämnar vi vinden och järvan där. Och lever du fri och ställt och glad. Yritimme ennen tänne tuloa niin selvittää tämän Martta-sanan historiaa ja se ei ollut mikään helppo tehtävä. Luin Anne Ollilan loistavaa tutkimusta Martta-yhdistysten ja Martta-liiton elämästä ennen toista maailmansotaa ja et mistään kohtaa ei löytänyt sieltä selitystä sille, että miksi tämä organisaation nimi on Martta. Vasta kun otin toisen kerran tuon Anne Ollilan tutkimuksen käsiin ja rupesin lukemaan alaviitteitä historian tutkijana ja historian koulutuksella luen alaviitteitäkin usein. Ja
yhdessä alaviitteessä sanottiin, että tämä Martta viittaa tähän Raamatun Marttaan. Olin kyllä tätä aina epäillyt, mutta en ollut ihan varma. Kaikki se, mitä viikonlopun ajan olemme kuulleet ja juhla vastaanotolla saaneet ottaa vastaan, voisin pelkistää 2 sanaan. Ne sanat ovat henki ja laatu. Marttojen arvomaailma on ollut, jos ymmärrän oikein, niin aina vahvasti ihmisyyden, kristillisen uskon ja länsimaisen kulttuurin perusarvoihin nojautuvaa. Ja niistä käsin Martoista on ja Martta-liikkeestä on aina löytynyt tervettä itsetuntoa. Kun elämän arvot ja elämän perusteet ovat kunnossa, niin silloin ulkopuolinen myllerryskin on aina paremmin hallittavissa. Saamme kiittää siitä työstä, mitä Martat ovat tehneet omassa keskuudessaan ja meidän yhteiseksi hyväksi 100 vuoden aikana ja toivottaa hyvän ja ihmisen rakastavan Jumalan siunausta eteenpäin. Kiitoksia. Kevät on vallaton, piti, lintunen kertoi sen. Etsimään, riennetään, piti, arvahin kummankin. Nyt soitan kuulen, näin onnistuu. Aurinkoisen aamun voin alkaa, nousta päivän harmittomaan. Ylös kengät paina ei jalkaa, elämä on parhaimmillaan. Kun kaikille aurinko loistaa, se kaikille yhteinen on. Se kaikilta kylmyyden poistaa, mieli on niin nuoreton. Onnellisen päivän saat varmaan, silloin kun nyt aavistatkaan. Vaihtaa saapuis ilmeesi arvaan, hyvin aina valloittamaan. Thank you.
Tervetuloa. Jeesus lausui, eräs mies järjesti suuret pidot ja oli kutsunut paljon vieraita. Kun pitojen oli määrä alkaa, hän lähetti palvelijansa sanomaan kutsutuille, tulkaa, kaikki on jo valmiina. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta, Kristukselta. Kära vänner, systrar och bröder i Jesus Kristus. Tässä Suomen Marttaliikkeen 100-vuotisjuhlaa Jumalan palveluksessa meitä muistutetaan kaksista pidoista. Ensimmäiset niistä liittyvät Marttaliikkeen syntyhistoriaan 100 vuotta sitten, toiset tähän Jumalan palveluksen erityiseen sanomaan, jonka äsken kuulimme alttarilta luettuna. Finlands Marttarörelse firar sin 100-års jubileumsgudstjänst här i Helsingfors domkyrka idag.
Här blir vi påminda om 2 gästabud, om 2 fester. Det ena gästabudet ansluter sig till Martarörelsens tillkomst för 100 år sedan. Det andra gästabudet ansluter sig till det centrala budskapet vid denna festgudstjänst, vid det evangelium som vi nyss hörde läsas från altaret. Martta, nimen kantajahan, oli hyvin tarmokas ja aikaansaava nainen Betania-kylän kodissa, jonne oli tullut vieraita. Hän uskalsi kritisoida itse Jeesusta, joka ei näyttänyt välittävän siitä, että hänen Maria-sisarensa oli jättänyt kaikki ateriavalmistelut hänelle. Siinä oli rohkea nainen, jolla oli oman arvon tunto kohdallaan ja joka siten oli sopiva antamaan nimensä liikkeelle, joka halusi korostaa naisen merkitystä kodissa, sen sivistyksen ja hengen vaalijana. Juhlavuoden tunnus, raidallinen esiliina, jota tuuli liikuttelee, kertoo Martta-liikkeestä olennaisen. Perusarvoista kiinni pitävät aktiiviset Martat ovat vauhdissa, aikaa seuraten ja ajassa eläen. Tässä meillä on liike, jolla on edessään vielä monta 100-vuotisjuhlaa. Med dessa ord vill jag önska en ännu bättre framtid till den aktiva 100-åriga Martarörelsen och bästa välgångsönskningar till Finlandssvenska Martaförbund. Näillä sanoilla haluan toivottaa 100-vuotiaalle ikinuorelle Martta-liikkeelle ja nyt juhlivalle Martta-liitolle entistä parempaa tulevaisuutta.